vuosi malliin, eikö sitä 2015 ollut, niin Piikkinen SX. Tiedättekö mitä? Oikeita merkkiä. Eli kotari tietenkin. Ja kaverin pyörä kyseessä. Ollaan Peltorossi päivillä. Mä voisin sanoa, että tää on jokaisen nuoren miehen unelma kyllä tällainen Piikkinen. Nää on aika helppoja pyöri ajaa, mutta kieltämättä mulle vähän korkeita. Hauska pyörä ajaa, siis tosi helppo. Helppo, että kun 250 on pirun raskas, mutta Piikkinen niin kiekuu mukavasti. On se ollut kyllä hieno huomata tai seurata vähän nuoremman kaverin tätä harrastuksen etenemistä, kun mä muistan aikanaan, että kun hän ajoi kassarilla, niin en mä vennut silloinkaan pysy perässä. Ja nyt kun hän ajaa tällä Piikillä, niin en tosiaan pysy perässä. Mutta ei se hampaatirves ajaminen, niin ei ole kaikkien laji, mutta mä voin sanoa, että tällainen Piikkinen kotari, niin tää on kyllä tosi mukava ajaa. Hyvin ennalta arvattava, ja tosiaan kun on toi hydraulinen tai toi mikä toi on nestekytkin, niin on pirun kevyt ajaa. Ja kiekuu kyllä ihan todella mukavasti. Kyllä mä olen iloinen. Koeajot on kyllä aina mukavia, kun pääsee testailemaan erilaisia vehkeitä. Kaikkia ei harmillisesti voi omassa tallissa olla. Tänne toisaalta ei kukaan tule estämään, mutta on siinä vähän hommaa. Jos ei meinaa yhdellä pyörälehti ajaa, niin miten yhtään etis ajaa yhtään useammallakaan. Hauska pyörä kyllä ajaa tällainen Piikkinen. Erittäin jees. Kiitos kaverille koeajosta. Olipas mukava peli.